436 metriä korkeutta siinä. Muurahaispesä aika korkea. Tuolla menee 3-4 vaeltoja ja tuolla minussa on näitä mäntyjä, pieniä mäntyjä kasvaa. En minne päin mä tulossa, mutta tästä menee. Ei ihan tähän suuntaan, mutta tosta nyt. Pongojan räys tässä. 557 metriä korkeus. Kello on 13.06. Lähdin laskeutumaan täältä tunturista alaspäin. Aikamoista kivikkoa tämä on. Tässä on nyt se polku, mikä vie tänne Tahvontuvalle.
Täällä on keittokokos. Kävin Tahvontuvan saunalla ja söin sen jälkeen makaronia ja jauholiakastiketta. Perinteinen ateria. Minun piti olla täällä yötä Tahvontuvalla, mutta päätinkin tässä siirtyä seuraavaan pisteeseen, eli Siulan Ruoktulle. Lyhentää huomista pitkää päiväreissua sitten vähän. Tää on joku vitosen verran varmaan tuonne Siulan Ruoktulle. Tässä virtaa Vongoivan joki. Sama joki, mitä mä tulin tuolla ylävirtaan. Aika pitkästikin joen vartta pitkin tulin tuolla tänä päivänä. Se on vähän kasvanut. Saappala pääsi juuri ja juuri ylitten. Kun matka jatkuu, ei ole pitkä matka enää tuonne Autiotuvalle. Siulan Ruoktun puuvarasta.